Tervetuloa Suomen sukututkimusseuran Omat juuret -opastusvideon pariin. Tämän kerran aiheena on yhteisön lisääminen omiin juuriin. Yhteisö voi olla joko todellinen tai vaikkapa ihan sinun mielikuvituksesi tuotosta, eli voit tehdä yhteisön vaikka kaikista sotilas- tai pappisesi-isistäsi, jos sinulla sellaisia sattuu olemaan, tai kaikista torppareista, heidän puolisoistaan tai vaikka piioista. Vain mielikuvitus on rajana. Omat juuret kyllä sitten seuraa mukana. Eli yhteisö on eri asia kuin paikka. Yhteisö on tällainen hieman imaginäärisempi asia. Ja näytän tässä nyt esimerkkinä yhteisön luomisen ja henkilön lisäämisen sinne yhteisöön. Olen kirjautunut omiin juuriin sisälle ja sen jälkeen otetaan tuolta ylhäältä tuo plussa ja sieltä yksinkertaisesti lisää yhteisö. Tämän jälkeen sinun täytyy antaa tälle yhteisösivulle nimi ja ajattelin lisätä tänne oman kotipaikkakuntani toisen sellaisen kotiseutuyhdistyksen eli Tarvasjoen kotiseutu. Yhdistys olisi tämän yhteisön nimi ja tämä yhteisö liittyy tiettyyn paikkaan. Jos yhteisösi ei liity mihinkään yksittäiseen paikkaan, voit klikata tähän ei määritetty sellaisen kohdan. Mutta koska tämä kyseinen yhdistys on aivan tietyn paikkakunnan oma, niin sen jälkeen voidaan laittaa se tuolle paikkakunnalle, kun tästä nyt osaisin vähän kirjoittaa ensin. Eli Tarvasjoki tuolta, ja sen jälkeen, jos tiedät, minä vuonna tämä yhdistys on perustettu, niin sen tiedon voi tänne laittaa. Ja samoin, jos se on jo kadonnut yhdistys tai kadonnut yhteisö, niin voit laittaa tuon lakkautettu päivämäärän. Yhteisö voisi olla myös vaikkapa joku armeijan joukko-osasto, komppania tai rykmentti. Jos haluat, voit laittaa omalta koneeltasi tänne jonkun kuvan, minkä tahansa kuvan. Otetaan tuolta nyt itseltä sitten vaikka tuollainen mustavalko, hieman väritetty kuva sinne näin. Tämä ei ole mitenkään pakollista, tekee sen vain nyt hieman elävämmäksi. Ja kun olet täyttänyt täältä ne kohdat, mitkä katsot aiheelliseksi ja mistä sinulla on tietoa, klikkaat lähetä. Ja tämän jälkeen omat juuret perustaa sinulle tämän Tarvasjoen kotiseutuyhdistys -nimisen paikan. Ja tuohon tulikin vihreällä palkilla yhteisön lisäys onnistui. Ja nyt meillä on täällä tämä yhteisö, ja se ei sisällä vielä mitään tietoa varsinaisesti. Jos halutaan tästä muokkaa kohdasta, klikataan seuraavaksi, jonka jälkeen voit lähteä kirjoittamaan tänne tarinaa aivan samalla tavalla kuin paikkojen tai ihmisten kohdalle. Minä otin tuossa valmiiksi tuollaisen pienen tekstinpätkän itselleni, ja tämä nyt sitten kertoo tämä lyhyt tekstinpätkä tästä kyseisestä yhteisöstä tärkeimpiä asioita. Noin, meillä on ne tärkeimmät asiat täällä nyt ylhäällä, ja sitten voi täältä esimerkiksi aikajanalle lisätä jotain tapahtumia, mikäli haluaa, esimerkiksi perustamiskokous voisi olla sellainen mukava asia. Sille voidaan antaa vaikka sitten ihan täsmällinenkin päivämäärä, milloin tämä perustamiskokous tässä tapauksessa on tehty tai pidetty, ja kirjata sinne sitten vaikka ketkä olivat paikalla, Virtanen, Lahtinen, Nieminen, Laurinen, vaikkapa tähän tyyliin. Ja
nyt tähän yhteisöön on lisätty tällaiset ihan perusasiat ja tuosta katsele-napista voi sitten katsoa, että tällä tavalla se näkyy tässä katselutilassa. Mutta nyt olisi kiva saada tänne sitten joku henkilö tähän yhteisöön liitetyksi. Ja menen nyt tänne ihan omiin tietoihini tästä ja klikkailen tai oikeastaan vierittelen näkymää hieman alaspäin. Ja täältähän löytyy tällainen kohta kun toimet ja ammatit vastaavat, mutta ensin täytyy mennä muokkaustilaan, näin. Ja sen jälkeen tänne ilmestyy tämän sukupuunäkymän yläpuolelle ammatit ja toimet. Ja tuosta pienestä plussamerkistä lisätään toimi ja pistetään sinne nyt vaikka toimeksi sihteeri. Ja sen jälkeen valitaan tästä se paikka, missä sihteerinä sitä sitten on oltu. Eli sieltä löytyy se Tarvasjoen kotiseutuyhdistys. Ja sihteerin toimi on esimerkiksi kestänyt vuodesta 2007 vuoteen 2011. Eli toimen tai ammatin nimi, se mihin tämä liittyy ja millä aikavälillä. Ja sen jälkeen tallenna. Ja kun tämä omat juuret on päivittänyt itsensä, niin nyt tänne minun tietojeni alle tulee ammatit ja toimet kohtaan, että olen ollut sihteerinä siellä Tarvasjoen kotiseutuyhdistyksessä. Ja nyt kun klikkaan tätä kotiseutuyhdistyksen linkkiä tässä, niin pääsen suoraan sille yhteisösivulle. Se näkyy muun muassa tuosta taustakuvasta, minkä sinne tallensin. Ja siinä on se tarina, ja tässä ovat sitten nämä ihmiset. Eli tällä tavalla voit koota hyvinkin laajoja yhteisöjä ja tutkia niitä yhteisöjä tämän Omat juuret-palvelun avulla. Muistahan kertoa tästä palvelusta myös kaverillesi. Tämä tällä erää, kiitoksia mielenkiinnosta.